Ennen lääkehoidon aloittamista ja lääkkeen käyttökuntoon saattamista sairaanhoitajan täytyy tietää antamansa lääkkeen käyttötarkoitus eli käyttöindikaatio, käytön vasta-aiheet, lääkkeen toivotut vaikutukset sekä mahdolliset haittavaikutukset ja niiden hoitaminen. Lisäksi tulee varmistua, että kyse on oikeasta potilaasta ja oikeasta lääkemääräyksestä, joka toteutetaan oikealla tavalla ja tarkoituksenmukaisena ajankohtana. Aluksi varmistutaan lääkkeen valmistamiseen käytettävien pintojen puhtaudesta. Alkoholipitoisen desinfiointiaineen voi myös kaataa käytettävän paperiin, jolla taso pyyhitään huolellisesti ja järjestelmällisesti. Tämän jälkeen desinfioidaan kädet huolellisesti ranteisiin saakka, unohtamatta sormenpäitä, sormien välejä ja peukaloita. Käsidesiä otetaan 2 painallusta ja käsiä hierotaan niin kauan, kunnes käsidesi on täysin haihtunut, eli noin 20-30 sekuntia. Hoitajalla ei saa olla rakennekynsiä, koruja tai rannekelloa ja pitkät hiukset tulisi pitää siististi sidottuina. Myös työasun tulee olla siisti ja puhdas. Tarvittavat välineet kerätään valmiiksi. Kuiva-aineen liottamiseen tarvitaan ohjeen mukaista liotinta, puhdistuslappuja levistyskohtien desinfiointiin, injektioneuloja, sopiva injektio- tai infuusioruisku sekä steriili korkki tai infuusioletkusto. Lagenulan kumiosan läpäisyyn suositellaan käytettäväksi mahdollisuuksien mukaan tylppähiontaista tai pientä ottoneulaa, jotta vältyttäisiin lääkkeeseen irtoavilta kumin palasilta. Mikäli liotin on sopivan kokoisessa pakkauksessa, voidaan neulojen sijasta käyttää myös pullosta pulloon kanyyliä. Hoitajan tulee aina ennen lääkkeen käyttökuntoon saattamista tarkistaa lääkkeen etiketistä lääkkeen nimi ja vahvuus, viimeinen lääkkeen käyttöpäivä sekä sen sopivuus laskimon sisäiseen käyttöön. Lisäksi varmistetaan lääkekohtaisesta ohjeesta sopivan liuottimen määrä, laimennusohje sekä liuoksen jälkeen saadun kantaliuoksen vahvuus. Ohjeesta löytyvät myös tiedot käyttövalmiin lääkkeen säilyttämisestä ja annostelusta potilaalle sekä yhteensopivuudesta muiden lääkkeiden tai infuusionesteiden kanssa sekä mahdollisista erityisohjeista, kuten valolta suojaamisesta. Kädet desinfioidaan uudelleen, jotta lääkkeen käyttökuntoon saattaminen tapahtuisi mahdollisimman aseptisesti. Desinfioinnin jälkeen esimerkiksi antibiootteja käsitellessä puetaan tehdaspuhtaat käsineet sairaanhoitopiirin suositusten mukaisesti. Liuottimen ja lääkelagenulan lävistyskohdat puhdistetaan eri puhdistuslapuilla ja niiden annetaan kuivua. Ruiskuun liitetyllä injektioneulalla lävistetään liotinnesteen korkki ja tarvittava määrä liotinta aspiroidaan ruiskuun. Käytetty neula laitetaan teräviin jätteisiin ja uusi puhdas neula liitetään ruiskuun. Kuiva-aineampullia kopauttamalla kuiva-aine irtoaa ampullin reunoista ja liukenee paremmin. Liuotin ruiskutetaan kuiva-aineampullin varovasti välttäen nesteen vaahtoamista ja ampullia pyöritetään lisäyksen aikana. Nesteen roiskumista estetään ilmaamalla lagenulaa tarvittaessa. Kun liuotin on lisätty, ei neulaa ja ruiskua tarvitse välttämättä irrottaa, vaan lääke voidaan sekoittaa tasaiseksi heiluttelemalla lagenulaa varovasti kädessä. Mikäli neula irroitetaan sekoituksen ajaksi, lääkeaine vedetään ruiskuun uudella puhtaalla neulalla. Lääkettä ei saa ravistaa voimakkaasti, ellei ohjeessa ole niin kehoitettu. Lääkeaineen annetaan liuota hyvin ja kiirettä välttäen. Ennen potilasannoksen aspiroimista liuos tarkastetaan silmämääräisesti lagenulaa käännellen. Mikäli partikkeleja tai saostumia ilmenee, ei lääkettä saa käyttää. Tarvittava lääkemäärä aspiroidaan ruiskuun. Valmisteyhteenvedosta on aina tarkastettava valmiin liuoksen kuvaus, mikäli potilaalle ollaan antamassa liuosta, joka ei ole täysin kirkas. Jos lääke annetaan tämän vahvuisena, valmiiseen lääkeruiskuun kiinnitetään steriili korkki ja ruisku varustetaan lääkelisäystarralla niin, että ruiskun mitta-asteikko on luettavissa. Lääkelisäystarraan kirjoitetaan lääkkeen nimi, lääkemäärä millilitroina sekä milligrammoina, potilaan nimi, päivämäärä, kellonaika ja lääkeannoksen valmistaneen hoitajan nimi sekä mahdollisen laimennusnesteen nimi ja määrä.
Infusoitavaksi tarkoitettu lääke jatkolaimennetaan yleensä suurempaan nestemäärään ja lääkeruiskuun kiinnitetään infuusioletkusto. Letkusto tulee täyttää aina valmiiksi, jotta vältyttäisiin ilman annostelemiselta potilaan laskimoon. Valmis lääkeannos varustetaan asianmukaisella lääkelisäystarralla. Lopuksi lääkepöytä siistitään seuraavaa käyttökertaa varten ja hoitaja desinfioi kätensä tehtävän päätteeksi. Aluksi käytettävät pinnat puhdistetaan, kädet desinfioidaan ja tarvittaessa puetaan tehdaspuhtaat käsineet. Kaikki tarvittavat välineet otetaan esille. Käyttökuntoon saattamista varten tarvitaan puhdistuslappuja ampullin kaulan desinfiointiin, suodatinneula estämään mahdollisten lasinsirujen pääsy lääkeaineeseen, sopivan kokoinen injektioitua infuusioruisku sekä steriilikorkki valmista lääkeannosta varten. Mikäli lääkeaine on esimerkiksi muovista valmistetussa ampullissa tai kumitulpallissa lakenulassa, ei suodattimella varustettua neulaa tarvitse käyttää. Lääkkeen etiketistä tarkistetaan lääkkeen nimi ja vahvuus, viimeinen käyttöpäivä ja sopivuus laskimon sisäiseen annosteluun. Lasiampullissa oleva lääke voi olla joko valmista annosteltavaksi tai se voi olla konsentraattia, jolloin se on laimennettava ennen annostelua. Lääkkeen laimennustarve, sopivan laimennusnesteen määrä ja yhteensopivuus muiden lääkkeiden ja nesteiden kanssa sekä muut tarvittavat tiedot löytyvät lääkepakkauksen sisällä olevasta ohjeesta. Ennen varsinaista käyttökuntoon saattamista kädet desinfioidaan uudelleen moitteettoman aseptiikan säilyttämiseksi. Mikäli lääkeainetta on lasiampullin kaulaosassa, lasiampullia napautetaan sormella, jolloin neste valuu alaosaan. Ampullin kaula desinfioidaan puhdistuslapulla, lappu asetetaan suojaamaan hoitajaa viiltohaavoilta ja kaula katkaistaan katkaisumerkin ollessa itseen päin. Ampullin kaula laitetaan terävän jätteen keräysastiaan. Sen jälkeen suodatinneula kiinnitetään injektioitua infuusioruiskuun ja tarvittava määrä lääkettä aspiroidaan ruiskuun. Tyhjä lasiampulli hävitetään terävien jätteiden mukana. Suodatinneulaa käytetään aina vain yhteen suuntaan lääkeainetta aspiroidessa, jonka jälkeen se hävitetään asianmukaisesti. Näin neulassa olevaan suodattimeen jääneet mahdolliset partikkelit ja epäpuhtaudet eivät joudu takaisin lääkeaineeseen ja edelleen potilaaseen. Lääkettä jatkolaimennettaessa on siis käytettävä uutta, steriiliä neulaa lääkeaineen ruiskuttamisessa laimennusnesteeseen. Mikäli lääke on sellaisenaan valmista annosteltavaksi, ruisku suljetaan steriilillä korkilla ja valmiiseen ruiskuun kiinnitetään asianmukaisesti täytetty lääkelisäystarra peittämättä ruiskun mitta-asteikkoa. Lääkeannoksen valmistamisen päätteeksi hoitaja siistii lääkepöydän ja desinfioi omat kätensä. Käyttökuntoon saatettu lääke tulee aina mahdollisuuksien mukaan käyttää välittömästi välttäen turhaa valmiina säilyttämistä. Mikrobikontaminaatioriskin vuoksi käyttövalmiiksi tehtyjä injektioitua infuusiojuoksia ei kuitenkaan saa koskaan säilyttää yli 12 tuntia.